está o mestre genérico ja kiva. Sillä pelattiin niinku mun mielestä ihan hyvin, oltiin ihan hyvin pelissä mukana. Niinku 2-0 asti ekallakin jaksolla, niin oltiin niinku ihan hyvin siinä mukana. Mun mielestä meillä oli niinku periaatteessa samanlaisia paikkoja hyökätä kuin klubillakin oli. Saatiin luotu muutama hyvä niinku tilanne siihen. Ja ihan sama toka jakson alku sitten tultiin ihan hyvin taas mukaan siihen ja siinä oli omat hetkemme, oltiin niin sanotusti pelissä mukana, mutta se on selvä, peli päättyi 4-0, missä niinku mätti niin sanotusti, että kyllä me oltiin niinku heikkoja omassa boksissa, että mun mielestä niinku ei ollut, voi sanoa, varsinkin 3 ensimmäistä maalia. Jos nyt sanotaan, että 2 ensimmäistä maalia tavallaan ratkaisi peliä päästä, niin kyllä on aika helpolla tuolla johtoasemaan, niin olihan nyt niin kuin näitä todella omasta puolustettuja. Plus sitten, miten heikkoa me sitten oltiin omassa väkkäämisessä, niin samassa paikassa, mitä meillä oli sitten saamoiden kaljaksoilla. Kummassakin boksissa oltiin selkeästi huonompi ja sitten tuloksen nousi. Kiitos. Kiitos. Joo, se tulos. Hieno tulos 4-0. 4-0 kotivoitto ja hyviä juttuja useita ja samaan aikaan vähän semmoinen tiivisen tuollaisen. Varmasti pystyt olla monessakin pelin eri vaiheessa, niin parempiakin. Tämä on tietysti toisaalta myös aika hyvä juttu, että otetaan tuommoinen tulos. Tulossa silti on sellainen, millä se voidaan varmasti parantaa pelata takaisemmin. Kun sanoin, niin monessa eri pelivaiheessa, mutta 4-0 hieno voitto ja vahva kauden alku sai. Yes, kysymyksiä. Toni Koskela on lyhyt on.